Veli, saisinko hieman kauroja? Et. Minä näen nyt nälkään, veli hyvä. Niin minäkin, veljeni. Pitkät solakat olennot heittivät kaurat minulle. Minulle, veljeni. Luulen heidän mieltyneen minuun. Ei, veli hyvä. Olen nähnyt tämän ennenkin. Olen nähnyt monia asioita. Olen katsonut pitkien solakoiden olentojen kaikkoavan horisonttiin ärjyvien petojen sisässä. Senkin olen nähnyt, miten nuo olennot vaikeroivat heidän toverinsa vajottua syvään uneen. Olen oppinut, että he antavat enemmän kauroja sille meistä, joka seuraavaksi viedään karsinaan, josta ei ole paluuta. He tekevät siellä kauheita asioita, veljeni. Valetta! Siihen karsinaan pääsevät harvat ja valitut aterioimaan pitkien solakoiden jumalten seuraan. Olet houkka, veljeni, ja sinut poljetaan maan tomuun järkijättöisten ajatustesi tähden. Ei, veljeni! Sinun täytyy uskoa minua. Jaa kaurat kanssani, niin et kasva niihin mittoihin, mitä pitkät solakot olennot havittelevat. Silloin he säästävät henkesi, veljeni. Ahaa! Tämä on siis juoni, jonka olet punonut varastaksesi kaurani. Olet totisesti halveksittava, veljeni. En usko valheisiisi. Veljeni, kun he veivät minut aitojen suojista ärjyvän pedon sisuksiin ja maiden halki, minä näin sen. Minut tuotiin pitkien solakoiden olentojen joukon keskelle. He juhlivat ympärilläni, veljeni, ja minä näin totuuden. Näin heidän mässäilevän lihallamme. Hajusta ei voinut erehtyä. Se oli yksi meistä. He ripustivat lihan nuotion ylle kärventymään ennen kuin ryhtyivät syömään. Eivätkä he ainoastaan syöneet, veljeni. He nauttivat siitä. Heidän suunsa vääntyivät nautinnon virneeseen. Eräät jopa huokailivat tyytyväisyydestä, kun he ahmivat lihaamme. Nuo olennot ovat kyltymättömiä petoja, veljeni. He ovat aivan samanlaisia kuin se punainen pörröinen paholainen, joka hyökkäsi meidän ja höyhenpeittoisten otusten kimppuun. Tarinasi on eittämättä viihdyttävä, veljeni, mutta se ei vakuuta minua. Aion syödä nämä kaurat itse ja päästä aterioimaan pitkien solakoiden jumalten seuraan. Olen murheissani puolestasi, veljeni. Silmäsi eivät kestä totuuden sokaisevaa valoa, ja sinä käperryt takaisin luolaasi. Minä pidän huolen jälkeläisistäsi, kun sinut lopulta syödään, niin kuin on käynyt rakastajallesi, isällemme, äidillemme ja niin monille muille.